Moro. Vuoden viimeinen revikka ja vuoden viimeisen revikan aiheena toimii Pioneer 4U:n IPV Cyanide Kitti. Eli kyseessä on IPV-sarjan viimeisin pesa, joka on saanut nimeksi Cyanide. Ja koska kyseessä on kitti, niin kitistä löytyy myös tankki, joka on nimeltään LXV4. Kyllä, kyllä. Mutta minä pidemmittä latinoitta pöydän pintaa ja katsotaan, mitä näyttää IPV Cyanide-kit. Okei, eli Pioneer 4U:n IPV Cyanide-kitti saapui peruspahvilodjussa, mikä on vähän kärsinyt, mutta 5 laatikosta, sisältö tärkein. Eli koko musta pahvilodju pitää sisällään itse uljaan laitoksen nimeltään Cyanide. Katsotaan kohta sitä. Sertifikaattilappua ja tämän päällimmäisen kerroksen alta käyttöohjetta. Kyllä. Akkuturvallisuudesta. Älä käytä. Eli lähinnä noiden räppien suhteen turvallisuutta. Ja sitten latauskautta päivityskaapeli, eli päivityskaapeli toisin sanoen. Ja sitten LXV4-tankki, ja mitään muuta laatikosta ei sitten löydykään. Katsotaan ensin tätä LXV4-tankkia, miltä tämä näyttää. Eli musta värimaailma. Pohjasta lukee LXV4 Design by Pioneer 4U. Ja ihan peruskaura. Drip-tippi. Muovia. Vähän whiteboard-tyyppinen. Ja ei ole 510 eikä 810, eli ihan oma drip-tippi maailmansa. Miellyttävä muovinen tippi. Päältä täyttöinen. Topcappi, kun avataan, onpas nihkeä. Nähdään 2 isoa slottia, toisesta luirut sisään, toisesta tulee ilmas pois. Ja tämä osasto lähtee myös irti, eli voit vaihtaa lasin. Tosin paketissa ei ole vaihtolasia. Todennäköisesti paketissa tulee olemaan vaihtolasi joka tapauksessa, mutta voit höyrytellä ilman mukana tullutta suojatellinkiä, eli myös tämän näköisenä vähän niin kuin normaalimman näköinen tankki kyseessä. Ja sitten kehikko, jos haluat suojata tosiaan ton lasin, niin kehikkoa suositellaan käyttää. Ja ilmat, peruskauraa, 2 isoa slottia, ääripäässä on topparit, molemmin puoli. Musta väri taas näyttää niin kuin parhaimmat puolensa lähikuvissa. Ja pohjakorkki ruuvataan irti, tulee vastus mukana ja näyttää hyvin pitkälti Smokin näitä Baby Beast-sarjan vastuksia samalla lailla. Ja mun käsittääkseni tähän menee myös Smokin vastukset. Tässähän lukee, että 0,15 ohmia. Näköpuoli on sen verran huonoa lähinnä suhteen, että mitä siinä lukee. Jotain 110 wattia parasta, 60-80 wattia. Jos se nyt ihan väärin näy, kumpi sokea mä nykyään. Mutta ihan peruskauraa. Tankki. Ei mitään uutta auringon alla ja
vastus, kun otetaan käyttöön, niin siihen luirotellaan juissia. Noin. Juissia siihen ja laitetaan tankkiosastoon kiinni. Pysytään kuvissa. Näin. Sitten etsitään topcappi. Elikkä tämä ruuttaa. Periaatteessa siinä vaiheessa kiinni, kun on juistia täyty. Sanoisin, että 2 millin. Sanoisin kyllä, että on tämä isompi kuin 2 millin. Saattaa olla 3 millin. Saattaa olla 3 millin nestetilavuus. Taas on faktatiedot. Topcappi ruuvataan kiinni. Näin. Rip-tippi niskaan. Ja way to go. Eli tämän näköinen on LXV4. Sub-oomi tankki. Parit kuiva imasut siitä. Ja jätetään se imeytymään. Sitten katsotaan itse modi. Okei, eli sitten katsotaan itse Xyanide-modia. Eli millään muotoa ei voida puhua enää boksimodista, koska muotokieli on ihan jotain muuta kuin boksi. Eli värimaailma on tosiaan musta, harmaat valintanapit, tulitusnappi, plus, miinus ja valintanappi, micro-USB-portti, Pioneer 4U-logo ja tämmöinen metalliseos kautta alumiiniyhdistelmä. Ei mikään superkevyt, mutta ei mikään superraskas sarjaka. Täältä nähdään, että 510 liitin on omituisesti nostettu ja korotettu ja tähän menee aika plussisti kaikki 25 milliset. Tai 25 milliin asti. Voisi mennä kenties 26 millinenkin. Toi tankkiosasto tai lasiosasto kohta on 26 milliä, 26,5 milliä. Aivan väärin muista, mutta hienosti menee. Tila on nokallakin vielä komeasti, joten 25 milliset tankit menee vallan vaihe. Elikkä tosiaan muotokieli ei ole kyllä enää mikään boksimodi, mutta pohjasta käsin nähdään, että perämoottori pakoputkisto-osasto on tämmöinen korotettu. Ja tämä istuu kyllä hyvin pöydällä, ei ole mitään ongelmia pystyssä pysymisen suhteen. Ja tämä on todella miellyttävä avata tämä pohjaluukku näistä nystyistä, kun tämä menee aika hienosti. Tästä on helppo saada ote. Ja pohjassa näkyy plus-miinus, eli sarjassa menevät akut. Ja kannessakin lukee vielä plus-miinus. Ja tämmöisiä perusvempuloita nämä luukut nykypäivänä on, mutta kun sinne laittaa akut sisään, eli tässä tapauksessa Sony VTC-vitoset, niin luukku on tämän jälkeen hyvin jämäkkä ja tässä vaiheessa voidaan painaa tulitusnappi pohjaan ja painetaan luukku kiinni, niin nähdään SX460 versio 1.080, eli kuten muissakin IPV-sarjan modeissa, niin Pioneer 4U:n modeissa niin jihi piiri on käytössä, eli tässä on SX460, 5 kertaa tulitusnappia, niin, 5 kertaa tulitusnappia, 5 kertaa tulitusnappia, näin, saadaan värimaailma avattua, check atomizer, ja niin kuin näkyy, niin tässä on vertikaalimuodossa näyttö, eli me ei ole näin poikittain, niin kuin aiemmissa on ollut ja toivotaan, että saadaan jotain näkymään tästä.
näkymään tässä tarkennas nyt tuohon näyttöön. Toivottavasti näkyy, että ei ole liian kirkas. Jotenkin tuntuu, että tämä on liian kirkas tämä näyttö. Katsotaan kuinka onnistuu. Eli valikkonäkymä on pitkälti tämän näköinen, missä työskennellään. 5 kertaa tulitusnappia. Päästään niin sanottuun, ja varmaan tosi hyvin näkyykin muuten, päästään niin sanottuun valikko- tai menu-osastolle. Ja päästään selaamaan, eli system off. Tuosta kun painetaan valintanappia, niin sanoo bye bye. Eli näin ollen joudutaan avaamaan laitos uudestaan. Mennään takaisin niin sanottuun päävalikkoon. Manual TCR, eli pystyt langan arvoja säätelemään haluamasta tapaan. Temp unitti, valintanappia. Valitaan joko Celsius tai Fahrenheit, kun lämmönsäätöosastolla ollaan. Standby time, eli kuinka kauan tuo näyttö on päällä. Valitaan napista. Mä oon laittanut sen tähän revikkaa varten 1:30, sikäli mikäli näkyy mitään, mutta mä näen sen. Ja valitaan, ja tämän jälkeen on jäljellä enää exit, ja päästään itse päänäkymään. Eli 200 wattiin tosiaan kykenee. Painetaan valintanappia, päästään säätämään watteja. Todella nopea rullaus. 0,1 wattin pykälissä, mikä ei ole kiva juttu, mutta tällä mennään 5 wattista. Ja tosiaan 0,1 wattin pykäli. Jos et ole mikään lämmönsäätöosasto taiteilija, niin painetaan plus- ja miinusnappia yhdessä pohjaan. Nähdään, että muuttuu näkymään noviisi. Eli tällöin ei tapahdu mitään lämmönsäätöpuolen rajoitussäätöjä, vaan säädetään ainoastaan tehoja. Eli muutetaan tehoja, niin painetaan valintanappia, menee punaiseksi tuo näyttö. Tämän jälkeen voidaan nostaa tehot haluttuun wattimäärään, ja kun haluttu wattimäärä on löytynyt, niin kuitataan tulitusnapilla se, ja näin, se meni valkoiseksi taas toi numeropuoli. Näppäinlukkoon saadaan 3 napautuksella YKK, siellä on pikku lukko, sikäli mikäli edelleenkään näkyy mitään, mutta siellä on lukkoja lukossa, ja ylhäältä käsin nähdään, että siellä on ohmit, voltit, sitten on tuo poverin moodi, sitten on muistipaikka M2, noviisi, puff counteri ja akun varaustila. Jos mennään tähän toisenlaiseen näkymään, eli missä pääsee säätään. No niin, mennään nyt. Ei sitten mennä. Eikö tähän lukko päällä? Koko. Eli avataan lukitus. Päästään tänne NS-edistyksekkäämmälle puolelle. Eli täällä päästään säätään, kun mennään plus-nappia painamalla, niin päästään säätään muistipaikkoja. Eli M4, M5, M1 ja näin edelleen. Vasemmalle painettaessa päästään säätämään preheat-osasto, eli powerful, powerful plus, soft, standard ja näin edelleen. Eli tämä on sitä esilämmityspuolta, jos tykkäät, että vastus saa kärkeä vähän enemmän tehoja ja lämpenee nopeammin, niin otetaan nämä powerful moodit käyttöön tälle. Lämmönsäätöosastolle päästään, kun painetaan valintanappia ja painetaan vielä kerran valintanappia. Siellä näkyy SS316, sikäli mikäli näkyy. Tämän jälkeen päästään valitteen tehoja, kuinka paljon lämmönsäätöpuolella päästään jyystään. Näin. Sitten mennään, kuinka paljon lämpötilaa tulee olemaan.
valintanappi, ja nyt nähdään SS316 muutti vähän värimaailmaa, josta nyt näkyy ylipäätänsä, tämän jälkeen näkyy titaani, nikkeli, TCR, SS316, ja valitaan näin, ja nyt tämä olisi valmis lämmönsäätö höyryttelyyn, mutta itse en ole käyttänyt enää hetkeä lämmönsäätöpuolta, jotenka mennään tuonne poweripuolelle suoraan. Ja poweripuolellehan mennään näin. Alhaalla näkyy 8 volttia. Saa nähdä muuten näkyykö, mitä mä en itse tästä näe mitään muuta kuin pelkkää sumeita. Mutta siellä näkyy molempien akkujen yhteinen jännite, eli 8 volttia teho lähtee maksimissaan tällä hetkellä akuista. Ja sen verran tämä nyt sitten antaisi, jos mä nyt rupesin tästä jotain jyystämään, mutta ei ruveta nyt jyystämään 200 wattia mitään, vaan niin, ja olihan tässä myös jotain eriskummallisen hienoakin, jotenka totta kai tällä taas nämä perinteiset ledit valoso, jotenka jos tykkää tämmöisistä ledeistä, niin hieno homma. Näitä tosin et saa sammutettua millään, mutta aika omituista, että jos laite on näin kädessä, niin mitäs sä niitä ledejä katteli? Ne jää tuonne kämmenen sisään. Ellet sitten paina etusormella ja näin esittele ledejä kansakunnalle, mutta tämän näköinen on siis Xyanide modi by Pioneer for you. Ei tässä mitään ihmeellisempää, omituisen muotoinen ja tulitusnappi on tosiaan tämmöinen sivunappi, eli erittäin miellyttävä tähän toimintaan, ei niinkään etusormi, mutta tämmöinen otat kouraa, niin pystyt tuolla peukalla sivulla painaen sitä hieno. Mennään yläkertaan ja katsotaan, mitä mieltä mä tästä laitoksesta ja kuinka tämä höyryä ton LXV4 kanssa. Mennään yläkertaan. No niin, katsotaan nyt kuinka toi Xyanide. Tässä on muuten alieni vieressä. Ei se ihan törkeästi korkeampi ole kuin alieni, mutta muotonsa puolesta vähän erityisempi, mutta hei, keskellä 510 sivusta. Eli hienoa, että se on tuossa keskitettynä, ettei, no okei, tämä muoto edelleenkin, että aika pirun hankalaista olisi mikä laittaakaan, mutta katsotaan nyt, kun tämä tekniikkapuoli vähän pettää meikäläiselle, jotenka viedään revikka nyt kunnialla loppu. Laitetaan LXV4, otetaan nyt vähän noita watteja alaspäin. Tämä oli parhaimmillaan 60-80 wattia, jotenka tuupataan nyt tämä näyttää 0,15. Kyllä, niinhän se pitikin on. Lähdetään tuuppaan sitä tähän standardille. Ei mennä nyt preheatillä. Tuupataan nyt vaikka se 60 wattia kärkeä ja katsotaan. 60 wattia. Noin, sieltä se näkyy 0,15. Kuitataan se ja aika viileät löydyt. Ei tule kauppoja kyllä 60 wattilla. Otetaan saman tien 70 wattia. Otetaan kuinka LXV4 kestää.
Aika peruskauraa toi tankki. Tulee kyllä hyvin pitkälti Smokin Baby Beast ja Big Baby Beast, mitä näitä nyt on. Näitähän on nykyään vaikka mitä. On siskoja ja veljiäkin näitä tässä Beast-sarjassa, mutta nostetaan nyt se 80 wattia. 80 wattia. Katsotaan kuinka LXB4. Lämpenee jo hiukan. Mikä valtakunnan kokojahan? Tästä on vaikea kertoa, mutta tankistaan on semmoisia kokoja kuin 26 milliä halkasia ja 47 milliä korkeutta. 2,2 milliä on toi nestetilavuus tässä tankissa. Jotenka. Menee jopa standardien yli toi tankkikoko. Modissa alimmillaan pystyy tulittamaan wattipuolella, eli power modissa, niin 0,15 alimmillaan. Yllättävän korkea. Eli tämä on 0,15 vastus, mikä tässä on, niin tämän matala-oomisempia vastuksia, että pystyt tällä laitteella edes tulittamaan, jotenka aika omituinen, että on 0,15. Hyvin tuuppa. Mennään ruusuihin ja risuihin. Aloitetaan risuista. Tämähän on aika ei niinkään taskuystävällinen modi täältä. Mä en näe sieluni silminkään tätä kanniskelevan taskussa mukana. Tää on niin omituisen muotoinen ihan. Mutta taas toisaalta ruususta, että tää on pirun miellyttävä koura. Tää on niinku yllättävää kyllä, mutta tää on niinku kouraan pirun hyvä. Pirun hyvä laitos. Niin, se toi muoto. Kielihän on. Se on sulle joko ruusu tai se on risu. Mulla se on siinä mielessä risu, että mä en tätä kyllä kanniskele taas tämmöistä. Tää on niin jotenkin epäergonominen taskupuolelle, että ei. Ja sit toisaalta, kun tää vuotaa, tää tankki tai joku tankki, mikä siihen nyt laitakin, niin se putoo tonne kuppiin, tonne väliin. Saattaa olla mukava sen jälkeen siivoilla tätä modia. Ja sitten, noi pirun valot tuo. Eikö nämä nyt ole vähän niin kuin nähty jo? Siis tankki on ihan peruskauraa. Tuossa nyt ei ole niin kuin ruusuja eikä risuja. Perus supoomitankki. Ainakin tuossa pakkauksessa risu on se, että ei tule kuin yksi vastus, vaan että ei ole varalla asia, ei ole vara vasta. Ruusu ja ehdottomasti toi piiri. Toi piiri on tän, ja se on aika pitkälti noiden IPV tai Pioneer 4U:n kaikkien modien helmi toi piiri. Jihin SX460 piiri tässä, jotenka se on helmi. Se on hyvä ja se iskee just silloin, kun tulitusnappia painaa. Heti tapahtuu. Ei ole minkään valtakunnan viive. Tämä on modi. Tämä on ihan peruskauraa. Ei sinällään mitään uutta auringonalla. Tämä ei tuo mitään uutta markkinoille muuta kuin tämän elekielen tai tämän muotonsa. Jos tykkää tämmöisistä avaruusalustyyppisistä modeista, niin tämä on sitten kenties sun valinta. Mutta tästä ei nyt sen sinällään muuta kerrottavaa ole. Tämä on Pioneer 4U:n IPV Cyanide Kit ja värivaihtoehtoja on varmasti useita. Tiedähän. Kyllä, tiedähän.
Mutta tämä oli tässä. Pistetään liiruttelu ja laaduttelu ja vuosi 2017 nippuun ja tehdään se toteamalla, että kaikkein tärkeintähän tässä on, että muistetaan ihmiset pysyä höyryissä ja pysytään kovana ja menneet täyttä höyryä päälle. Ja oli se nyt sitten vaikka Smokin Alien IPV-syöniidä tai mikä hyvänsä, niin tämä on se tärkeä juttu. Pysytään pois tupakan paska. Ensi vuonna. Eikä tuu tekeen tiukka. Ainakaan meikäläisen osa. Mutta tosiaan vuosi 2017 pakettiin ja sayonara. Kiitos taas.